tehdä, koska hän oli lukenut mun väitöskirjan, ja, joka tuli 2008, ja ilmeisesti totesi, että minä jollain lailla sitten ymmärsin hänen kirjallisuutensa arvoa, että sillä tavalla oli ihan hyvä pohja lähteä tekemään tätä kirjaa. Mutta jos nyt vähän puhutaan tästä sun urasta kuitenkin, se on niin kuin sanottu, niin pitkä ura jo, ja parhaiten tietysti tunnetaan tästä Juhannustanssi kirjamittelystä, minkä vuoksi olet ollut mediassa nyt ihan viime aikoina, viimeksi eilen MTV3:n uutisissa. Mitä sä nyt niin kuin tässä kohtaa elämässä ajattelet, että tätä on kysytty sulta ennenkin, mutta olisitko osannut odottaa sellaista kohua? No en minä sellaista kyllä osannut odottaa, että kyllä minä ajattelen, kun siitä niin vähän muristaa ja möristää, mutta ei minähän olin aika nuori kirjailijaksikin, vielä melko nuori, niin ajattelin, että jos mä nyt semmoisen aseman saan, niin kuin otavan kirjailijalla siihen aikaan yleensä oli, että pystyy jatkamaan kirjoittamista. Niin, että se minulle olisi mainiosti riittänyt. Että kyllä se oli yllätys, että tällainen näin suuri kohu ja kähy siitä kuitenkin syntyi.